No niin, hyvää päivää kaikille ja kiitos siitä, että on saanut olla täällä mukana. Tähän omaan aiheeseen niin minulla on oikeastaan ainakin kaksi näkökulmaa. Tosiaan minulla on takana melkein 40 vuoden uraa terveyskeskuslääkärinä ja siinä on tietysti sitten tullut tutuksi se ajan mitta, että miten unettomuutta on aikaisemmin hoidettu ja miten sitä nykyisin hoidetaan tuolla ruohonjuuritasolla terveyskeskuksessa. Ja nyt sitten lisäksi on ollut ilo olla jäsenenä suomalaisen lääkäriseuran Duodecimin ja Suomen unitutkimusseuran asettamassa unettomuuden käypähoitotyöryhmän työssä. Ja sen päivitys valmistuu viime viikolla, että hyvin mielellään kehotan teitä siihen tutustumaan. Sieltäkin on sitten jäänyt ainakin toivottavasti tarttunut jotain siitä, että miten unettomuutta pitäisi hoitaa. Ja toivon, että tässä meillä syntyisi keskustelua ja ainakin syntyisi heräkkeitä miettimään sitä, että miten nämä kaksi asiaa voitaisiin yhdistää. Miten sitä nykyisin hoidetaan ja miten sitä pitäisi hoitaa. Ainahan nämä asiat eivät ihan täsmälleen kohtaa. Tämä esityksen painotus aika tavalla keskittynyt nimenomaan unettomuuden hoitoon, vaikka otsikossa luki, että unihäiriöiden hoito. Unihäiriöthän on vähän laajempi käsite kuin pelkästään unettomuus tai ainakaan unettomuushäiriö. Unettomuushäiriö on kuitenkin se kaikkein yleisin ja nimenomaan perusterveydenhuollossa kohdattavista kaikkein yleisin ja siihen mennään kohta. Mutta takaraivossa aina täytyy olla sitten se, että unettomuus voi johtua se voi ilmetä monissa muissakin niin sanotuissa unihäiriöissä, joista tämmöisiä tavallisimpia on uneaikaiset hengityshäiriöt, josta taas tärkein on uniapnea, jolla on hyvin suurikin kansanterveydellinen merkitys. Se on hyvin mielenkiintoinen sairaus siinä mielessä, että siinä on paljon perusterveyshuollollakin tekemistä. Ensimmäisessä vaiheessa tietysti sen löytäminen, sen tunnistaminen ja sitten sitä hoidetaan tämmöisillä yleisillä terveydenhuollollisilla toimilla, laihduttamisella, elämäntavojen parantamisella, liikunnalla, mutta sitten se on myöskin tämmöinen kulminaatiopiste erikoissairaanhoidon kanssa, että vaikea unettomuutta hoidetaan sitten erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon yhteistyössä ylipaine hengityksellä, tarvittaessa leikkaushoidolla ja niin edelleen. Tämmöinen mahdollisuus täytyy aina muistaa unettomia potilaita kohdatessa. Sitten tämmöisiä harvinaisempia sairauksia, keskushermostoperäisiä, peräinen poikkeava väsymys, narkolepsia, sinänsä on varsin harvinainen sairaus, joka lähinnä edellyttää erikoissairaanhoidon tutkimuksia, mutta sitten myöskin tämmöinen oireyhtymä kuin vaikea krooninen väsymysoireyhtymä, joka on ihan oikea oireyhtymä, joskin aika vaikeasti diagnosoitavissa ja hoidettavissa. Ja sitten hyvinkin yleisen oireyhtymä, kun fibromyalgiaan tuntuu liittyvän samankaltaista häiriötä. Eli tässä ei ole kysymys niinkään siitä, etteikö unta saataisiin tarpeeksi, vaan unen tarve on joko lisääntynyt tai aivoperäisesti ihmisellä syntyy pakonomaista tarvetta nukahtaa. Ja yleensä nämä unihäiriöt sitten ilmenevät semmoisena poikkeavana runsaana päiväväsymyksenä, jota on vaikea joskus erottaa unettomuudesta, jos ei muista tämmöiseen mahdollisuutta, vaikka suhteellisen harvinaisesta asiasta kysymys onkin. Sitten Timo hyvin ansiokkaasti täällä esittikin näistä valverytmihäiriöistä, jotka näyttäisi olevan lisääntymään päin. Ja sitten uneaikaiset liikehäiriöt on semmoinen asia, joka on tärkeää tunnistaa. Levottomat jalat oireyhtymästä kärsii suunnilleen 10% suomalaisista. Että se on oikeasti ihan kansantaudin mittaluokassa oleva. Suuri osa tietysti on melko lievää, mutta itselläkin on ollut runsaasti semmoisia potilaita, joiden kanssa oikeastaan ihan ahdistuu, kun se on aika vaikeasti hoidettava sairaus. Ja senkään tunnistaminen unettomuuden takaa ei aina ole ihan yksinkertaista, sitä täytyy osata erikseen kysyä. Ja sitten on erilaisia unen erityishäiriöitä, unissa kävelyä, unen aikaisia paniikkikohtauksia, erityisesti pienillä lapsilla muistan nuoruudesta, niin näitä
Ja tässä kävi sitten ilmi, että myöskin aikuisilla niitä todennäköisesti esiintyy enemmän kuin usein tunnistetaankaan. Ja sitten moniinkin sairauksiin liittyy unihäiriöitä. Yksi semmoinen kansanterveydellisesti tärkeä sairaus, joka onneksi on vähän väistymässä, on vaikea verenpainetauti ja nimenomaan sen sellainen muoto, jossa verenpaine pyrkii nousemaan korkealle nimenomaan yöaikaa ja aamuyötä kohti. Tämähän on hyvin vakava aivohalvausriski ja se, että siihen on vuosien mittaan opittu huomiota kiinnittämään, niin onneksi sen seurauksia aika paljon kuitenkin pystytty välttämään. Unettomuushan määritellään sillä tavalla, että se tarkoittaa, että ihmisellä on toistuva vaikeus nukahtaa, taikka sitten on vaikeus pysyä unessa, että ihminen heräilee pitkin yötä, sitten herää liian varhain aamulla, taikka sitten uni on, vaikka sitä olisi paljonkin ja ihminen kokisikin nukkuvansa, niin uni on sillä tavalla huonolaatuista, että se ei ole elvyttävää. Semmoinen keskeinen kysymys yleislääkärin tulisi esittää, että oletko aamulla virkeä herättyäsi, onko sinulla päiväväsymystä. Jos tämmöistä oireilua esiintyy, että näin ei ole, niin silloin täytyisi miettiä, että tässä unettomuus voi olla takana. Ja unettomuus, silloin kun se on hoitoa vaativa unettomuus, niin se siihen liittyy jonkinlaista haittaa aiheuttavaa valveen aikaisen toimintakyvyn heikentyminen. Ja tätä ihmiset tuovat spontaanisti kyllä helposti esille. Ollaan tokkuraisia, ollaan väsyneitä, ei jakseta keskittyä ja niin edelleen. Hypätään näitä vähän yli. Unettomuus on varsin yleinen oire. Siis jos väestötutkimuksessa kysellään asioita, tässä on koottu tietoja eri väestötutkimuksista Suomesta ja ulkomailta. Unettomuusoireena, kun sitä kysytään ihmisiltä esimerkiksi puhelinhaastatteluissa, se useasti, ja se kysytään sillä tavalla, että viimeisen kuukauden tai viimeisen vuoden aikana, niin sitä vaihtelevasti ihmiset kokevat sitä 30, jopa lähes puolet ihmisistä jossakin vaiheessa elämää kärsii ainakin tilapäisestä unettomuudesta, mikä sinänsä ei ole kovin vakava oire, mutta sitten unettomuuden sairausrajaksi ICD-luokituksessa luetaan tämmöinen, että unettomuutta on vähintään 3 päivänä viikossa säännöllisesti tai jatkuvasti. Ja useasti näissä väestökysymyksissä kysytään sitten, että onko usein tai aina uneton. Jopa 1/5 väestöistä kokee tämä asteista unettomuutta, jolle siis jotain täytyisi jo tehdä. Samalla tavalla, jos kysytään keskivaikeaa unettomuutta, saadaan samankaltaisia lukuja, jos kysytään unettomuutta ja siitä johtuvia pitkäaikaisia haittoja, tyytymättömyyttä unen laatuun, taikka sitten selvitetään, että miten isolla osalla väestöstä on unettomuus ihan sairausdiagnoosina. Yleislääkärinä aika useasti on kohdannut takavuosina ehkä vielä enemmän kuin nykyisin niin tämmöisen oireen, jonka ihan omasta päästä kutsusin pseudounettomuudeksi. Siinä ei ole kysymys varsinaisesti siitä, etteikö ihminen saisi nukuttua, mutta ihminen kokee, että hänellä on uniongelma. Hän ei saa riittävästi nukuttua. Ja otan esimerkin ihan semmoisen vanhuksen, joita tulee vielä nykyisinkin, sanotaan kuukausittain vastaanotolle, valittamaan sitä asiaa, että kun hän herää aamulla 3:00, ja hänen on hyvin vaikea olla sitten, että mitä hän tekee, hän haluaisi nukkua aamun pidemmälle, että eikö tohtori voisi kirjoittaa minulle unilääkettä. Ja hyvin lyhyesti anamneesia käymällä kysymällä, että nukutko päivällä, hän nukkuu päivällä tunnin pari. Sitten hän käy illalla 9:00 nukkumaan, kun hänellä ei ollut mitään tekemistä. Jos ajatellaan, että ihminen tarvitsee keskimäärin 8 tuntia unta ja sitten aamuilla 3:00, kun hän herää, niin hänellä on vuorokaudessa se tuntimäärä täynnä, niin hän tarvitsee sen enempää unta.
Mutta ongelmana ei ole unettomuus, vaan ongelmana on se, että hän haluaisi nukkua enemmän, koska hänellä on muuta tekemistä. Takavuosina tämmöinen asia, että ihmiset heräsivät laitoksissa aamuista 3-4, se häiritsi potilastovereita, se häiritsi hoitajia ja hyvin usein sitä hoidettiin unilääkkeellä. Onneksi tämä on niin kuin semmoinen väistyvä trendi, mutta kyllä sitä vieläkin tapaa, että kiertäessä tuolla erilaisia vanhustenhoitolaitoksia ja toimissa siellä lääkärinä, niin tapaa semmoisen tilanteen, että pyydetään unilääkettä sen takia, että ihmiset olisivat rauhallisia, helppohoitoisia, tai sitten hyvin usein ihmiset itse pyytää, että ei täällä ole mitään tekemistä, täällä pitäisi saada nukkua. Samankaltainen tilanne on sitten tämmöinen liiallinen virikkeisyys, iltaiset ihmiset on kiireellisiä, stressaantuneita, ja vireystaso on iltaisin korkea, nuoriso harrastaa kaikenlaista. Ei uni on väärään aikaan vuorokaudesta tapahtuu se nukahtaminen. Aamulla on ehkä pakko nousta ylös. Uni voi jäädä tämän takia vähäiseksi, mutta ei siinäkään ole semmoista unettomuudesta kysymys, jota ainakaan unilääkkeellä pitäisi hoitaa. Eikä ylipäätäänkään unettomuudesta, vaan semmoinen hyvä nyrkkisääntö tähän asiaan on se, että varsinaisesti uneton ihminen, niin ei hän saa päivälläkään unta, eikä siinäkään tilanteessa, että kun hänellä on niin mahdollisuus nukkua. Unettomuus tarkoittaa sitä, että nimenomaisesti semmoisessakaan tilanteessa ei saa nukuttua. Sitten semmoinen piirre, joka unettomuuteen liittyy, niin on se, että se harvoin tulee yksin. On olemassa tämmöinen niin sanottu primaariunettomuus, joka ilmenee ilman mitään muuta syytä ja on geneettisestikin periytyvää, mutta unettomuus useasti liittyy muihin hankaliinkin oireisiin ja muihin hankaliinkin tautitiloihin. Tässä on kuultu siitä, miten unettomuus liittyy depressioon. Tässä on väestöselvityksistä näitä assosiaatioita, ja niin kuin nähdään, niin vaikein depressio ja vaikea unettomuuden välillä on noin 8-kertainen assosiaatio todettu. Tämä aika hyvin vastaa sitä, mitä kuulimme täällä, että se jopa 9-kertaistaa masennuksen takia sairauslomalle jää, niin lievänkin depressioon liittyy parikertainen unettomuus. Sitten sydän vaikeaseen sepelvaltimotautiin, sydämen vajaatoimintaa, keuhkosairauksiin ja sitten kaikenlaisiin tämmöisiin sairauksiin, jotka aiheuttavat kipua, niin on hyvin luonnollista ajatellakin, että niihin liittyy unettomuus. Ja piirre, joka sen tekee hankalaksi, on se, että käytännön kokemus ja terve järkikin jo sanoo, että helposti syntyy tämmöinen itseään ruokkiva kierre. Et ne meistä, jotka on joskus tehneet yötyötä ja joutuneet sen takia paljon valvomaan, niin ainakin minä muistan niiltä vuosilta, kun paljon päivystin, niin aamulla olo oli kuin piiskattuna, ihan kirjaimellisesti, joka paikkaan koski, ennen kuin pääsi nukkumaan. Että sinänsä unettomuus itselläänkin aiheuttaa kipua. Ja sitten on selvää, että kipu sinällään on yksi hankalimpia unettomuutta aiheuttavia tekijöitä. Samoin on ihan ymmärrettävää, että henkinen ahdistuneisuus vaikeuttaa unen saantia, nukkumista. Ja sitten kun ihminen on ahdistunut ja sitten kun hän ei nuku, niin sitten hän tulee vielä ahdistuneemmaksi ja sitten hän vielä huonommin nukkuu. Tämä on semmoinen piirre, johon yleislääkäri hyvin usein törmää, että syntyy tämmöinen kierre ja tehtävä on nimenomaan sen kierteen katkaiseminen. Lyhyesti unihäiriön perustutkimuksista kaikkein lyhyin, niin voisi sanoa, että käytännössä perustutkimukset koostuu anamneista, huolellisesta potilaan kuuntelemisesta ja hänen ongelmansa paneutumista. Hyvin useasti ihmiset itse tietää, mikä on unettomuuden syy.
Tällaista akuutisti alkaneessa onnettomuudessa syy yleensä on ilmiselvä. Tyttöystävä on jättänyt, taikka poikaystävä on jättänyt, vaimo on kuollut, tullut töistä potkut ja niin edelleen. Ihminen on ahdistunut eikä saa unta. Mutta sen sijaan pitkäaikaisessa onnettomuudessa joudutaan useasti selvittelemään asiaa enemmän, sitten kun unettomuus kestää kuukausia tai se on hitaasti alkanut ja niin edelleen. Ei ole aina ilmiselvää, mistä se johtuu. Ja silloin on tämmöisiä tärkeitä asioita käydä tietysti ensiksi läpi normaali sairausanamneesi, löytyykö joku sairaus. Ja sitten myöskin lääkeanamneesi, löytyykö joku lääke, joka sen aiheuttaa. Sekä ei ole ollenkaan tavatonta. Sairauksista depressio tietysti, MBO-oireyhtymä, sydänsairaudet, hengityselinsairaudet, neurologiset sairaudet. Onko niitä diagnosoitu ja, tai onko oireiden perusteella tämmöistä aihetta epäillä? Esiintyykö kuorsausta, hengityskatkoksia, valittako esimerkiksi puoliso tämmöisistä oireista? Ja sitten elämäntavat, minkälainen potilaan elämäntilanne on. Ja sitten nukkumisasiat. Tähänhän on olemassa nukkumispäiväkirjoja, muun muassa sitä käypähoitosuosituksesta löytyy, samoin kuin erilaisia unikyselyjä, joita voi jo etukäteen pyytää täyttämään, jotka saattavat auttaa asiassa, mutta ainakin mihin aikaan nousee ylös, milloin käy vuoteeseen, miten pitkään nukkuu, miten helposti nukahtaa, heräileekö, miksi, onko herättyä virkeä, esiintyykö päiväväsymystä. Tämmöiset asiat pitäisi muistaa kysyä. Kliininen tutkimus silloin, kun ei mitään erityisempää sairauden viitettä, on ihan perustutkimus, sydämen keuhkojen kuunteleminen, ihmisen niin kuin, tutkiminen. Verenpaine on hyvin tärkeä asia, mutta kovin niin kuin, laajoihin tutkimuksiin ihan unettomuuden takia ei ole aihetta. Ja varsinkaan laboratoriotutkimuksiin ei yleensä. Verenpaineseuranta pitäisi hyvin tärkeänä. Verenkuvaa kannattaa katsoa. Anemia on useasti levottomien jalkojen aiheuttaja ja tietysti muutenkin yleiskuntoa heikentävää tekijä. Verensokeridiabetekseen voi liittyä unettomuutta. Munuaissairauksiin voi liittyä ja sitten jossakin tapauksessa jopa kilpirauhassairauksiin. Mutta useastihan ne ilmenevät jo sitten anamneesista muista oireista, jos anamneesi on tehty huolellisesti. Sitten tähän itse aiheeseen vasta, eli tähän hoitoon. Jakaisin sen mielellään kahtia sillä tavalla, että erikseen vastikään alkaneen unettomuuden hoito, joka ainakin vielä siinä vaiheessa on lyhytaikaista, kun se on vastikään alkanut, ja sitten pitkäaikaisen unettomuuden hoito. Vastikään alkanut unettomuus, syy on useimmiten aika selvästi pienen keskustelun jälkeen nähtävissä, ja kysymyksessä yleensä on luonnollinen reaktio kriisiin, taikka sitten johonkin akuuttiin sairauteen, akuuttiin kipuun ja niin edelleen. Ja silloin kipulääkitys tai sen, niin kuin, tämmöinen, jos on, se on syynä, niin se hoitaminen tietysti on paikallaan. Ja sitten lohduttaminen, neuvonta. Ja erittäin tärkeää on se, että silloin kun on hyvin kamala tilanne, on puoliso kuollut äkillisesti ja elämä kertakaikkiaan yhtäkkiä menee sekaisin, niin yritettäisiin korostaa ihmisille, että yritä kuitenkin pitää niin kuin normaalista rytmistä kiinni, unenhuollosta kiinni, normaalista päivärytmistä kiinni ja yritä nukkua. Ja tässä, tämä on nyt se paikka sitten, jossa voi myöskin suositella lääkehoitoa. Että tämä on se kohta, jossa bensodiazepiinien kaltaiset lääkkeet on paikallaan. Käypähoidossa suositellaan myöskin tämmöisiä väsyttäviä antihistamiinia kokeiltavaksi tämmöisessä tilanteessa, mutta kyllähän ne käytännössä aika mitättömiä lääkkeitä siinä tilanteessa on. Bensodiazepiinityyppisten lääkkeiden osalta täytyy sitten kuitenkin muistaa se, että kun niitä aloitetaan, niin niiden käytöstä lopettamisesta pitäisi jo saman tien tehdä suunnitelma. Et ne on tämmöisen akuutin kriisitilanteen lääkkeitä, niiden hyödyistä missään muussa tilanteessa ei oikeastaan ole mitään näyttöä olemassa. Mutta tässä tilanteessa ne on hyviä, niitä ei pidä liikaa pelätä. Ja useasti minä sanon potilaalle, että ota tänä iltana, huomeiltana ja ylihuomeiltana, että saat nukuttua ja rytmistä kiinni ja sitten voi jo
lopettaa, mutta viimeistään lopeta 2 viikon päästä, ja sen pitempää reseptiä ei pidä kirjoittaa. Päivystyksestä mielellään ollenkaan pitäisi kirjoittaa näitä reseptejä, koska tähän kuuluu sitten se asia, että sitten pitäisi myöskin seurata, että se tulee lopetettu, ne asiat tulee hoidettua muuten. Kaiken kaikkiaan siis se unilääkkeen käyttämisen tarve on, että tämmöisessä akuutissa kriisitilanteessa säilytetään se potilaan unirytmi edes jonkunlaisena. Pitkäaikaisen unettomuuden hoito on sitten luku toinen. Se, mistä on kaikkein paras tutkimusnäyttö, on tämmöiset niin sanotut kognitiiviset behavioristiset hoitomenetelmät. Palataan niihin kohta. Sitten on olemassa erilaisia itsehoito-ohjelmia. Näyttö niistä on semmoista, että ne auttavat yleensä hiukan tai kohtalaisesti. Joitakin ihmisiä voivat auttaa enemmänkin. Kirkasvalohoidosta meillä oli täällä puhetta. Samoin liikuntaharjoitteluja jo sivuttiin. Kaiken kaikkiaan niin kuin terveelliset elämäntavat, hyvä säännöllinen rytmi elämässä on se asia, josta on näyttöä pitkäaikaisen unettomuuden hoidossa. Ja sitten näistä kognitiivis-behavioristisista menetelmistä. Täällä on viitattu jonkin verran kognitiivis-behavioristisiin terapioihin. Nyt meillä kyllä käytännössä on sillä tavalla. Ainakin tuolla Itä-Suomessa ja luulipa aika monessa muussakin paikassa, että jos ajatellaan näitä unettomuuspotilaiden määrää, minkä me näemme, niin aika epätodennäköistä, mitä terapiaa mistään tulevat saamaan, tai se on hyvin pieni osa heistä. Mutta tämä asia on onneksi paljon mukavammin sillä tavalla, että näistä tämmöistä niin sanotusta kognitiivis-behavioristisista menetelmistä, jotka ei ole varsinaista terapiaa, vaan tämmöistä kevyempää käytäntöä, niin niistä on hyvä tutkimusnäyttö ja niistä on myöskin pitkäaikaisseuranta tutkimusnäyttö. Tämmöisen maalaislääkärille niin tämmöinen termi kuin kognitiivis-behavioristinen menetelmä, niin täytyy sanoa, että se ensimmäisen kerran kuultuna herätti lähinnä hämmennystä. Mutta sitten kun minä olen antanut sen asiantuntijoiden selittää itselleni, niin mistä on kysymys, niin jopa tämä nimikin kyllä vaikuttaa sillä tavalla järkevältä, että kognitiivinen, niin sillähän tarkoitetaan vähän niin kuin tuonne Karjala-puhetapaan muutettuna, niin sillä tarkoitetaan, että se on tämmöistä oikein niin kuin ajatuksen kanssa ymmärtämistä. Ja sitten tämä behavioristinenhan viittaa käyttäytymiseen ja toimintaan. Eli tässä on kysymys siitä, että on kehitetty semmoisia menetelmiä, joissa pyritään ymmärtämään, että mistä nyt johtuu se, että minä en saa nukuttua. Useasti ne on selviteltävissä harvemmin ihan itse, mutta aika niin kuin tämmöisen parinkin tapaamisen perusteella oikeanlaisen ammatti-ihmisen kanssa. Ja sitten siihen liittyy se, tämä jälkimmäinen osa, että ryhdytään tekemään sille asialle jotakin ja seurataan, että tehdään sille asialle jotakin. Tämän kaiken perustana on semmoinen asia, josta käytetään termiä unenhuolto, eli käydään läpi sitä ihmisen elämäntilannetta ja näissä menetelmissä yleensä sillä tavalla nimenomaan sen unen ja unirytmin kannalta, mutta ajatellen sitä kokonaispäivärytmiä, minkälainen ihmisen kokonaispäivärytmi on, miten liikunta, miten syöminen, miten niin kuin ylösnousu, nukkumaan käynti, harrastukset, kiireet, stressit, huolet ajoitetaan päivään. Ja sitten on olemassa semmoisia varsin yksinkertaisia tekniikoita, joilla on yllättävän hyvin saattaa jossakin tilanteessa auttaa. Sanotaan ihan yhtenä esimerkkinä tämmöinen niin sanottu huolipäiväkirja. Että hyvin useastihan ongelmana nykykiireessä elämässä on se, ettei ehditä miettimään huolia ja ongelmia ennen kuin sitten, kun yöllä ollaan kaikessa rauhassa, eikä ainakaan pomo niskassa häiritsemässä. Ja
tämä huolipäiväkirjan idea on se, että valitaan semmoinen aika päivästä, jolloin otetaan sinikantinen vihko ja kirjoitetaan ne huolet siihen ylös silloin päivällä. Ja sitten kirjoitetaan, että mitä niille pitäisi tehdä ja milloin. Mutta ei ehdoteta, että tehdään niille ensi yönä jotakin, vaan ensi yö nukutaan rauhassa. Että tämmöisillä melko yksinkertaisilla keinoilla, erilaisilla rentoutumismenetelmillä, tämmöisiä on kehitetty. Tietysti se vaatii nyt sitten siltä, joka ohjaa tämmöistä ihmistä, että pitää jollakin tavalla osata näitä käyttää ja ohjata, mutta näyttää siltä, että ja on tutkimustuloksia siitä, että parin kolmen päivän koulutuksella ammatti-ihmiset, terveydenhuollon henkilöstö voidaan kouluttaa tämmöisiä menetelmien käyttöön. Tämä on semmoinen asia, jonka se olisi lisääntyvä meillä terveyskeskus. Täälläkin on meillä varmasti paljon sairaanhoitajia, terveydenhoitajia. Kiinnostukaa tästä asiasta. Hankkikaa koulutusta tämmöiseen asiaan. Meillähän on terveyskeskuksessa käytettävissä psykologeja, mielenterveyshoitajia, päihdehoitajia. Heitä käyttää liian vähän. Heillä on koulutus tähän asiaan jo ennestään. Heitä käyttää liian vähän unettomuuden hoidossa. Mutta mielellään näkisi semmoisen tilanteen, että samalla tavalla kuin meillä on astmahoitajia ja meillä on diabeteshoitajia, niin meillä olisi jokaisessa terveyskeskussa myöskin terveydenhoitaja, joka on perehtynyt näihin asioihin, unenhuoltoon ja mielellään tämmöisiin terapioihin. Jos nyt ajattelisi pelkästään sitten, että käyvän hoidon kannalta, niin tämä voisi lopettaa tähän. Mutta nyt kun minä olen lääkäri, niin muutaman sanan vielä sanon lääkehoidosta. Pitkäaikaisen unettomuuden lääkehoidosta. Sen tavoitteena tulisi olla sen unettomuuden syyn poisto. Ja se tarkoittaa sitä, että unettomuus ja unettomuuden syy unilääkkeillä ei ole, unilääkkeiden käytöstä ei ole. Hyödystä ei ole näyttöä pitkäaikaisen unettomuuden hoidossa. Nyt minkä takia tästä kuitenkin tässä vaiheessa puhun, niin edelleen tällä hetkellä Suomessa tänä iltana 4 ihmisestä 100 ottaa unilääkettä. Ja sitten näistä 4 ihmisestä 3 on semmoista, jotka ottaa sitä säännöllisesti joka ilta tai suunnilleen joka ilta. Nämä asiat ilmenee lääkemyynti- ja kelakorvaustilastoista. Tässä onneksi on ihan päinvastainen suunta kuin valtionvelan kehittymisessä. Tämä on selvästi vuodesta toiseen vähentynyt ja tässä nähdään se, että näihin asioihin voidaan kyllä vaikuttaa. Semmoiset lääkkeet, joita voi käypähoidon mukaan suositella, on pieniannoksinen, hyvin pieniannoksinen nykynäkemyksen mukaan. Depressiolääkitys, puolikas tai 4. nappidoksepiinia esimerkiksi tai sillä tavalla, mutta ne on hyvin vähäinen lääkitys. Melatoniinista meillä taisi olla äsken jo puhetta. Se näyttää jonkun verran tehovan pitkäaikaisunettomuudessa. Sen sijaan ei tämmöisessä perussairauteen liittyvässä. Antipsykootit eivät oikeastaan kuulu muuta kuin psykiatrisen potilaiden hoitoon. Ja vielä pari sanaa sanoisin tämmöisestä lääkkeestä kuin prekavaliini ihan esimerkin vuoksi siitä, että minkälaisten asioiden kanssa lääkäri sitten painii näiden asioiden kanssa, kun rupeaa miettimään lääkehoitoa. Tämähän on semmoinen lääke, jonka ehkä tunnettekin, se on väärinkäytetty, sitä on katukaupassa. Se on erittäin mainostettu lääke. Siihen liittyy semmoisia ongelmia, että se pitää pienestä annoksesta titrata. Siis aloittaa pienellä annoksella, koska hyvin yksilöllisesti esimerkiksi vanhukset saa hankalaa heitehuimausta siitä. Mutta sitten sillä on se toinen puoli, että siitä on A-luokan tutkimusnäyttö, että se parantaa yhtenäistä jopa terveiden ihmisten unta. Ja siitä on selvä hyvä näyttö siitä, että se nimenomaan neuropatiapotilaille sopii. Eli tässä tullaan siihen, että silloin kun päädytään käyttämään jotakin lääkettä, niin siihen koskee sama kuin unettomuuden hoitoon muutenkin. Täytyy tutustua potilaaseen, täytyy käyttää lääkettä harkiten, täytyy käyttää lääkettä oikeaa annosta ja täytyy järjestää sitten tämä asian seuranta.
hyvin tärkeä asia on silloin ensimmäinen unilääkeresepti. Asiaan täytyy paneutua siinä vaiheessa, kun ensimmäinen unilääkeresepti kirjoitetaan, koska pitkäaikaisen unettomuuden yksi yleinen syy edelleen on tilapäisen unettomuuden hoidon pitkittyminen. Toleranssi on päinvastoin kuin takavuosina. Muistan hyvinkin monia semmoisia muotivillityksiä, joilla todettiin, että ei ne aiheuta, tämä meidän uusi unilääke, niin tämä ei aiheuta riippuvuutta eikä toleranssia. Mutta tämä on hyvin vakavasti otettava asia. Kaiken kaikkiaan unettomuuden hoidon yhteenveto, niin se vaatii hyvää hoitosuhteen ja seurannan. Suuri osa potilaista hyötyy aika pienistäkin toimenpiteistä tuolla perusterveydenhuollon puolella. Asiat useasti on suhteellisen yksinkertaisiakin hoidettavia. Kiitos. Kiitos Erkki Mäkinen oikein paljon käytännönläheisestä esityksestä. Kysymyksiä on tullut ainakin yksi. Tunnistetaanko unihäiriöt ja unettomuus riittävän hyvin terveydenhuollossa tänä päivänä? No, pitkäaikaisen unettomuuden osalta varmaan on semmoisia pulmia. Vähän vaikea tietysti sanoa ihan varmaan täsmällisesti, mutta sanoisin, että esimerkiksi tämä levottomien jalkojen oireyhtymä on semmoinen asia, jonka tunnistamisessa varmasti on puutteita. Ja sitten voi olla lapsilla lasten erilaiset unihäiriöt on semmoisia. Mutta sitten toisaalta vastapannona kyllä ylidiagnostiikkaakin esiintyy. Aivan. Käypähoitosuositukset on nyt siis ihan vastikään uudistettu. Joo, viime viikolla ilmestyi uusi unettomuuden hoidon käypähoitosuositus. Oliko tässä mitään erityisen uutta, mikä nyt tuli verrattuna vanhaan? Ja tiedetäänkö, miten hyvin käypähoitosuositus toteutuu unihäiriöiden ja unettomuuden hoidossa Suomessa? No siellä oikeastaan uutena asiana on korostunut nimenomaan tämä lääkkeetön hoito. Niin kuin tästäkin esityksestä varmaan ehkä sitten tuli ilmi, tämä kognitiivisen behavioristisen menetelmien hyödyt. Nämä asiathan ei vielä oikein kauhean hyvin toteudu Suomessa, mutta monet asiat kyllä, niin kuin esimerkiksi tämä unilääkkeen käytön väheneminen, niin kyllä uskon, että se aika paljon johtuu siitä, että tämä on käypähoitosuosituksen päivitys. Meillä on edelleenkin suositus, joka oli samaan suuntaan. Aika paljon on tuolla niin kuin asenteet muuttuneet ja myöskin tieto lisääntynyt lääkityksen suhteen. Se on ehkä semmoinen asia, joka on melko hyvin toteutunut. Vielä muistuttaisin kaikkia terveyden ja sairaanhoitajia, ainakin työterveyslaitos, useat eri psykologit ja psykiatrit yksityisesti antaa tämmöistä parin kolmen päivän unihoitajakoulutusta. Silloin nämä suositukset voisi mennä läpi, kun meillä olisi terveyskeskus tämmöinen verkosto näihin perehtyneistä ihmisistä. Hyvä. Onko yleensä joukosta kysymyksiä? Yksi lyhyt nopea voidaan ottaa. Jos ei ole, niin kiitos Erkki Mäkinen oikein paljon. Mennään ohjelmassa eteenpäin.